Se kuulosti ihan rullulta. Musta tuntuu oikeesti niinku tosi väärältä siinä se tuotos. Yes! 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 Last wave. Sick. Three times? Yeah, 3 times. Oh. And then I died to the last straight fly as well. No, that's terrible. Yes! Yo! Oh my god, I beat. GG. Vai mä en silleen tajua. Eikö siihen niinku, että nyt sä vasta tajusit, että se on ihan vittu vaikea kohta. Mä jäin noihin 60 vihreisiin orbeihin uudestaan. Mä en taju mitään. Se oli se vaikea kohta. GG, mä vedin sen. Yes, GG. Ei tietoakaan. Yes! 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 Come on, Seppu! Come on, Seppu! Come on, Seppu! Yes, GG! Come on! Come on! Kai aika moni vaan niinku Voisin kyllä miettii, koittaa että on ripittää ton Denoumentin. Koska Joku testaa Oblivion. Se on niinku Oblivion, mutta ehkä vähän vaikeampi. Onks Progylla Lukesin Joo, mä vikan kuulin, klikin. Denoumentti läpi? Mä lukesin vikan klikin. Mitä? Baby I'm burning on you tonight. Just like animals. Yes! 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 Mitä helvettiä?